Me ollaan nyt täällä Jääsydänmaalla parkkipaikalla ja meidän tämän päivän kohde on tuolla tommonen Raatejärven autiotupa, joka ollaan varattu seuraavaksi yöksi. Meidän tarkoitus saunoa siellä ja viettää tämmönen oikein rento ilta. Ollaan aika myöhään liikkeellä, niin mukavaa, että on tuo tupa tuolla oottamassa. Me ollaankin täällä tänään ihan koko perheen voimin. Minä, Veikko ja koirat Molli ja Kuu. Tervetuloa meidän kanssa nauttimaan talvisista luonnosta Jääsydänmaalle. Pystyisikö sitä ottamaan mulle vettä tuolta sillain? Joo. Ottaa reppua pois. Mä en mennä ihan solmuun. Varmaan 2. Mitenköhän kauan sen tämmöistä? En osaa sanoa, että joku karttaa tossa. Tällä hetkellä Veikko menee tuolla harjun päällä polkua pitkin ja mä tulin tänne alemmas suolle katsoa, että pääsikö täällä paremmin, mutta tuntuu, että meistä kumpikaan ei etene yhtään sen paremmin. Ahkiot kaatuilee ihan koko ajan. Täällä on niin vähän lunta, että kiveet on täällä niin näkyvillä, niin se siis sitten kippailee puolelta ja toiselle koko ajan. Mutta on täällä nättiä, mutta joo, katsotaan. Meillä menee varmaan tosi kauan, että ollaan perille. Meillä on ollut täällä ihan superrankkaa täällä metsässä mennä nyt. Veikon tuosta ahkiosta oli puhunut makuualusta, se lähti hakemaan sitä tuolta matkan varrelta ja mä tulin tuolta suolta takaisin tähän polulle, koska ei siellä ollut se helpompi mennä. Mutta ollaan me puolessa välissä tätä metsää, että sitten alkaa se pitkospuut, niin niitä pitkin nyt luulisi vähintään sitten pystyvän etenemään paremmin. Oi voi, ihan aika rankkaa. Mut hieno kuu. Olisi yllättävän kaukana. Ai jaa. Hyvä, että löytyi. Löytyykö se toinen suoja? Löytyy. Hyvä. Rupeasti naurattaa, kun tää on niin... Rupee naurattaa, kun tää on niin kauheeta. On kyllä ihan paskaa. Mitä pennulla?
Oota, Veikka, mä ojon. Nyt päästiin Pitkoksille. Onpa tässä nyt mukava mennä. Tosin näitä ei kauan jatkoa, kun tässä alkaa taas metsä, mutta siellä pitäisi tulla sitten uudet Pitkokset kyllä kohta. Heti alkoi vähän suksi luistaa niin sanotusti, vaikka ei nyt sukset on jalassa. Viimeiset pitkospuut ja sit ollaan siellä tuvalla. Tai Veikko jo meni sinne. Mä oon ährännyt tän mun ahkionkaa täällä vielä. Oi ettees, nää puut paukkuu täällä, on pakkanen. Ja te tulitte vastaan. Koirat tuli sieltä. Kota, tai se tupa ihan tossa, niin ne tuli minut hakemaan täältä. Katsella mitä tukka on tänne.
No niin, tähän. Gut. Gut. Ja. Tule vai tähän. Gut. Tule. Hieno. Meillä on venynyt näiden iltatoimien kanssa niin myöhälle, että kello tulee jo yli 2 yöllä. Päätettiin, että jätetään saunomiset ensi kertaa ja painellaan tästä nukkumaan, kun on saatu syötyä. Höitä. Mitä? Meillä jäi eilisestä illasta lohikeittoa niin paljon vielä, niin saatiin tästä tämmöiset aamupäivän aamupalat vielä. Eilen mulla oli kyllä perunaa enemmän. Saanko mä nyt eilen niitä niin paljon? Mulla oli eilen varmaan 2 palasia. Nyt mulla on vähän enemmän joo. Lohta ei ole niin paljon. Mulla on nyt sitä aika paljon ja sitten porkkana toista.
Hyvä. Tänne on sellainen morsatukka. Häh? Tänne on vaan sellainen morsatukka. Hyvä. Malli, tule tänne. Voi ei. Tuli just kiven päältä. Mä voin oida. Näiden suksien kanssa ei niin kätevästi mene. Niin ei, joo. Malli, täällä. Mennäänkö nyt suoraan? Sinne jäi tupa nyt taakse. Me lähdetään nyt tästä Reisjärven jään yli tuonne toiselle puolelle ja Veikko tuossa pilkkii jonkun aikaa. Ja sitten me ajateltiin, että me mennään noiden soiden kautta ja järvien kautta tää paluumatka. Ollaan siis vielä yksi yö täällä. Mutta että toi eilinen metsä oli sen verran rankkaa, että koitetaan nyt löytää tällaisia niinku helppoja paikkoja. Että pääsis oikeasti hiihtää, koska eilähän me ei pystytty hiihtää ollenkaan, kun se oli niin paljon noita kiviä siellä ja se oli semmoista möykkystä, niin nyt on ihan mukava päästä myös suksien päälle. Ihana tämmönen raikas aurinko, tulee oikein semmonen kevät mieleen. Saako mennä nyt? Minä menen nyt. Selvä.
ei tullut kalasaalista. Me lähdetään nyt tonne suolle. Tossa olisi tommonen pieni soinen alue ja sitten semmonen metsä. Ja sen takana olisi taas suota, niin me yritetään mennä ton niinku soisen metsän läpi. Jos siitä pääsis. Me kokeillaan aikaa nyt suksilla, mutta voi olla, että joutaa sitten ottaa ne pois ja mennä kengillä. Koska toi näyttää vähän tällaiset tiheeltä ja tuolla ei ole ihan älyttömästi lunta. Mutta no saatiin me nyt hetki sentään hiihtää tässä jäällä tämmönen pikkumatka, jos ei muuta. Me tosiaan vuokrattiin tälle reissulle mulle tämmöiset metsäsukset, koska näiden monot mahtuu vaan mulle, niin mä oon nyt sen takia mennyt näillä veikolaiset noi liukulumikengät, mitkä on meidän omat. Niin näillä metsäsuksilla on täällä tosi vaikea mennä. Mä en pysty niinku menemään näillä mitään ylämäkiä, koska nämä luistaa taaksepäin. Meinaan kaatua niinku nokalleni tänne, mutta nyt tässä on tämmöistä tasaista suota, niin tässä on ihan mukava mennä. Mutta kaiken kukkuraksi tästä toisesta suksesta irtoaa tää mono niin kesken hiihtelyn ihan itsekseen. Ja jos vähän ravistaa, niin saattaa irrota. Että yritin putsata siltä kyllä lumia välistä ja näin, mutta se irtoaa vaan silti. Mä en tiedä, pitäisikö näissä olla pitoa sitten enemmän vai onko näissä se pointti, että nää sitten niinku luistaa paremmin. En nyt ihan pääse näiden sieluelämään mukaan. Kyllä mä oon enemmän niinku liukulumikenkä tyyppiä, että niillä on helppo mennä. Me lähdetään tästä hiihtelemään näitä soita ja järviä pitkin tonne seuraavaa telttapaikkaa. Meillä on katsottuna sieltä suolaidasta semmonen kohta, missä olisi ihan mukavaa, että sitten olisi huomisellekin vielä semmonen sopivan mittainen hiihtomatka autolle. Mut joo, no niin, jatketaan nyt retkeilyä täällä. Otetaan Veikko kiinni ja koirat. Ne on tuolla vähän eteenpäin jo. Sanoin Veikolle, että ei sen tarvi jäädä odottaa, jos mä otan videoita, niin se ottaa vähän lämpöjä välillä, kun tulee kylmä paikalla ollessa.
taitaa just tähän mahtua. Kato, Nonikin tekee. Niin, se tampaa myös. Musta tuntuu, että Pennun leikki välillä siellä jäällä. Suolassakin sammuttaa, niin se varmaan leikki se pyydystää jättää. Olli, kato. Kato, mun iskä laittoi ylle tonne. No siinä millainen pohja? Ehkä se on se tässä. Joo. Joo. Kato, Molli on jonottanut, ne vaan. Sinne. Aukasin tämä kuukasta. Aukaise vaan. Kuu. Tule tänne. Tule. Pääse telttaan. Täältä. Tästä. Mene sinne. Sinne. Tonne.
Hyvää yötä. Mitä? Huomenta. Tätä yötä ei nukuttu hyvin. Vasta aamuyöllä sain itse nukahdettua ja Veikkokin oli heräily yöllä aika paljon. Molli herätti joskus aamuyöllä, kun se oli se makupussien sisällä sille, että se ei päässyt vaihtaa asentoa, niin mun piti auttaa sitä vaihtaa asentoa. Sitten se nukahti tyytyväisenä. Varmaan parhaat unet sain nyt tossa niinku aamuyöstä aamuun, et herättiin vasta 10:10. Täällä on nyt pakkastilta 15, mutta Foreka lupasi niinku yöksi 23, niin sitä ei tiedä. Kyllä tosta telta huureesta päätellen niin on käynyt kyllä varmaan aika lähellä 20 tai jopa yli. Mutta tosi kaunisti ja täällä on niin hiljasta. Oi että. Aurinko paistaa tolleen tosi rapsakasti. Veikko tekee aamupalaa ja kohta sitten lähdetään liikkeelle. Pidetään tämmönen aika nopea aamu, ettei tässä jää hirveästi kuhnailemaan, että sitten ei tuu kylmä. Miten sä nukuit? Aika huonosti. Tuli herättyä aika monta kertaa. Oi ei. On, hyvin kypsää. Joo, lähdetään. Joo. Ai mitä? Se tie tulee tosta, kun jos me jatketaan tästä. Aivan. Niin että kumpi se on, tie vai suo?
Mun puolesta saat päättää. Mä seuraan sua. Sitten täällä on myös tää toi, että miten me päästään sinne, missä meidän auto on, niin siinä on väkisin semmoista kivikkoista. Jos mennään suon kautta. Okei. Niin joo. Ei pitäisi olla mäkiä, mutta kyllä ne kivetkin on varmaan. Voidaan me mennä tossa, jos se näyttää paremmalta. Niin. Joo, aina. Me tultiin tuolta suolta tämmöiselle metsätielle, niin mä oon nyt mennä loppumatka ihan vaan kävellen, kun nämä sukset luistaa niin paljon taaksepäin, että mä pääsen näille niinku eteenpäin, kun pitäisi vetää tota ahkioa, niin ei onnistu. Helpommin pääsee jalaan. Tää on vähän nyt huono kartta, mutta tosiaan me lähdettiin silloin täältä ja mentiin virallista polkua pitkin tonne Raatejärven autiotuvalle. Oltiin siellä yksi yö jään kautta sieltä ja soiden kautta kierrettiin täältä ja sitten niin jatkettiin sitten metsätietä pitkin ja tultiin tähän takaisin, että semmonen pieni lenkki tuli siitä. Mutta tuolla oli sen verran vaikea kulkea vähälumisuuden ja liukkaiden suksien ja kivien takia, että kyllä tuossa tuntuu, että olisi pitempikin matka taitettu. Kiva, että olit mukana reissulla videon muodossa ja ei kun ensi video. Moikka!